Testaas tätä tripeettiä. Tuli lahjoitusta tuossa muutama päivä sitten. DDR3 kampaa. Corsair. Se on 1 gigan kampa, 3 gigan setistä. Ja sitten DDR2 2 gigan kampa. Tämä ainakin tulee Goldstarille ja tämästä tulee johonkin, jos mulla käyttöä löytyy tällä, mutta varmasti tulee DDR3 muistille käyttöä jossain vaiheessa, mutta kiitti vitusti lahjoituksesta, se tuli tarpeeseen, kiitti oikein paljon, siis aivan oikeassa, kiitos, tää kosketti mun sydäntä.